Moi. Mä teen ostosvlogin, kun me oltiin Sittarissa, niin oli sellaiset teuronpäivät. Mä ostin sieltä tällaisen ihanan. Mä tykkään oikeasti. Tää on vaan niin mun värinen. Ja sitten tää on etupuoli. Niin siinä on niinku tällainen kuva. Tällainen ihana. Mä tykkään. Siitä mä ostin sieltä tällaisen. Tää on kans niin mun väri. Tää on kans mun väri. Tää on tällainen ihan perusvihko. Siitä mä löysin, vihoviimeisenä, niin arvaakkaa minkä mä löysin. Tällaisen. Sitten täällä on takana tällainen. Mä tykkään. Me tässä mietitään just, että mitä varten nää on. Että mitä nää niinku oikeesti on. Mutta mä tykkään. Tää on mun suosikki. Ja moni muukin on suosikki, kattokaa niin. Mutta painakaa tykkää, jos te tykkäsitte mun ostoksista. Tai sitten laittakaa peukut alas. Mutta mä en nyt jää jaarittelemaan ollenkaan mitään, että mä lopetan nyt.